Miten, sitten jos vähän tuosta Viron itsenäistymisestä ihan vaan mielenkiinnosta, niin onko sinulla sieltä muistoja sitten, kun olet ollut jo Virossa, niin et milla, millaista se henki oli silloin sitten? Villi, se oli villi. Eli joo, se on no, nyt taaksepäin katsottuna on se asia, niin kuin se prosessi, mä ymmärrän. Kun ihmisiä on pidetty, niin on rajoitettu vapauksia ja, ja pidetty... Niin kiinni periaatteessa jossa, koska no, Neuvostoliitossa ei ollut jo taloudellista vapautta. Sulla oli niin rajoitettu kaikki se. Sulla oli saanut olla maata, paljon oli saanut olla iso talo, sulla oli saanut olla kahte lehmä, niin kuin, niinku ne olivat. Ja siis yhtäkkiä, kun se kaikki romahtaa ja sitä edellisestä vapaudesta on jo kulunut, no, ihmiset olivat vielä elossa, olivat nuorena, kun Viro menehti itsenäisyyteen ja, ja kun se tuli, siis ne olivat jo eläkeläisiä, että, et ei ole sitä kulttuuri periaatteessa, siis aika villi se kyllä oli joo. Ja, ja tietenkin se valtio ei, ei toiminut nykyään, että poliisi oli vähän heikko ja, ja, ja verottaja oli heikko ja kaikki se valvonta oli semmoista ja, ja, siis, ja no, mutta muistan sitä, kun ma tulin armi eest ja siis enne seda oli ju Gorbatšovi alutanud esimärgiks taistelu alkoholismi vastu , kui ma minin armi ja . siis see on , ostis alkoholi iga raja ja , ja , ja , ja, ja , ja mida see kõik ei keksi , ma tulin tagasi , siis meil oli ju viin oli kord tilla . viralisest see kaks pullo kirgasta . muuta , mida see aihteti , see aihteti seda , et ajati pondika . aika valtavasti ja juoti paljon enemmän. Vi siitä virossa vai? Niin, niin. Kui... Oliko muuten armeijassa paljon ryyppäämistä? No, mulla kävi kyllä näin, että mä, ma, ma ennen armeijaa kyllä mä juhlin ehkä liikankin, mutta armeessa mul... meillä oli kyllä sen verran niinku kova kuri seal. Ja ei ollut mahdollisuuksikaan oikeastaan niinku kovin paljon. Totta kai siellä, missä mä sällä pistellä olin, no se ehkä välillä mietiti kavereiden kanssa, mutta se oli, se oli niin hankala hakea sitä viinaa, ja se jäi sinna. No. Mutta se ei ollut semmoinen ei ollut Venäjän armeijassa, että se jotenkin alkoholi oli ollut hirveän vahvasti siellä. No kun mä oon kuullut sun... muilta kavereilta, siis se on paljon vahvemmin ollut monessa muussa paikassa mukana, mutta mun, mun kokemus on se, että Mä, mä, en ryypannut armissa. Ja ei kovin paljon siellä niitä, no ja mitä upserit tekivät vapaana päivänä, tietenkin kyllä ne ryyppäsivät siellä. Krabu, niitä oli, mutta et, duunissa niin en nähnyt ketään ketä Joo, no ehkä sitten se on vaihdellut sit just paikan mukaan. No juuri, kun siellä Moldovassa kaveri oli kaksi vuotta putke humalassa. <lopuhdus> Jep, jep. Joo, tuleeko vielä tuosta virosta? Tai se viro itsenäistyminen ja muu, niin tota, siitä vielä. Tai nythän se muka mua ehkä kiinnostaa virossa, kun viro on hirveän nopeasti nyt noussut tässä viimeisen 30 vuoden aikana hyvinvointi. Just sen neuvostoliiton jälkeen. Niin onko sullut, jos miettii vaikka niitä viron sitten ekoja vuosia, kun oltiin taas uudestaan itsenäisiin, niin millainen ilmapiiri se oli siellä silloin? Oliko semmoista jotain jälleenrakentamisen henkeä vai mikä, miten sä kuvailisit sitä 90-luvun alkuun sitten virossa? Joo. No mä olin maaseutulla, mä voin kertoa niin kuin maaseudulta. Se oli se into oli kova. Ihmisellä oli niin kuin into kova. Ne menivät heti, kun aloitti palautetta niitä maita, mitä oli mehityksen aikana ihmiset otettu. Ja, ja yritti kompensoida sitä tavaraa, mitä oli silloin otettu pois. Siis tota ka nagu , nagu aluks oli siukene hing , et joo kõigistada , meil käinud maasõudu , et , et tule , tule . maatalus üritaja ja , ja see maatila , mida oli , et teha ja, ja saivadki need maad tagasi mõtlema , kui inimesele . kuidagi see tutvus tuli , et ei olnud tehnika , ei olnud taidu palju , see kõik oli ju kehtinud nagu . edempäind see , see Nevustoliito talus oli ju nagu . No, jos tämä on kuullut semmoisten tilastojen mukaan, öö, sama taso mm, maatalous niinku, taloudessa, mitä oli ennen sota, ennen mehitystä, tuli olemaan vasta 80-luvun alkupuolella. Et, niin, 30-luvulla ja 80-luvulla on ollut sama taso suunnilleen? Joo, että siinä ajassa oli jo länsimaailma jo lähtenyt niinku, pitkältä pikkalt ta pois , et , et kui need rajad aukesisid , siis ühtäkki tuli ilmiks , et joo, ei , ei nagu noila . koned ongi vähe päevitunud läänes . koned ja , ja kõik jah , et , et ei olnud seda tehnika , et oli , oli , joo küll , aga seal lugeati hea tee põrustama firma ja toofa , mu ta , kui see , kui see oli , et ei olnud palju , oli see , oli see mustab illiläänt et maas ei jõudnud ollagi ja , ja oli vähe huija... no, seda huvi , ei nüüd vähe , huvi vast oli palju ennem kui , kui oli võinud olla , et seal . inimesed saivad tagasi oma maid ja , ja mets ja eriti siis nagu neil ei olnud taas metsast , mida neid ei osanud nagu see arv osta . mida ikka puhumata metsa nagu , mida seal tohutu on , siis metsad kaadeti ja makseti jongu võrra . Muistaakseni jotain ekoi vaaleja tai tuommoisia, mitä sitten kun oli näistä liittokaatuna ja Viro oli saanut itsenäisyyden, että oliko jotain tämmöistä niin huumaa sitten, että saatiin demokratia ja nyt päästään itse äänestämään Viron päättäjät? Muistuuko sulla mitään? No mä nyt vaalista. niinku silloin ei ollut niin kuin... ei, ei kovin paljon se vaalit niin kiinnostanut. että enemmän se, se, muu touhu oli kaikki aika mielenkiintoista, mitä, mitä niin tapahtui. Mutta et, et no kun mä sanon niinku taaksemme katsottuna, kyllä se villi oli. Se oli just se, niinku, että, et, kun ei ollut rajoja. Siis, Valvova silmä oli lähtenyt pois, vai? No ja siis ei se nyt kaikista niinku, niinku paras, paras esimerkki ole. Ja kaiken kohdalta se ei pidä paikka, mutta semmoinen juntti, juntti noori mees , kui, äh, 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 kui see , see tajus ehk ka vähe erilisele tavale seda vaba auto , et heliku . ostsid jogu kolmesada , kakskümmend korda vanha . veedid ise humala . painasid gaasu pohja , kihtutid paigalt ja nii noobesti , kui see . auto vammini , siit nad tajusid , et jumal auto , see vabaus on hee noh . Niin kuin niinku semmoista, ja, ja silloin jo tulivat ne mafiasodat, ja, ja mitä kaikki alkoi kaupunkeissa, että kyllä se oli... Mitä on mafiasodat virossa? Ah, jaa, no se oli see, se, kun se Neuvostoliitto romahti, ja tietenkin se isot tehtät yhtäkkiä ei ollut enää omistaja, ja, ja ma, mä en tiedä millä tavalla Venäjällä niitä jaetti siellä, mutta että haluttiin nopeasti rikastaa ja, ja, yritettiin myydä länttä kaikki. Esimerkiksi Tallinna satamien kautta kävi sitä, tehtiin sitä kauppa paljon. Et mun mielestä 90-luvun keskellä joku tilastojen mukaan oli Viro kupari viennissä Eurooppaa huipulla. Vaikka kupari ei löyty Virossa niin, et siitä on lähetty myymään kaikkea, ne mitä eli, eli se, mitä jää. Rosvotti Venäjällä sen vapautumisen jälkeen, kun ei ollut enää omistaja siellä, siis se kuljetettiin Viroon ja, ja sitä kautta länteen. mutta se, siellä, no, tietenkin se, se, se oli kaikki semmoista hämärä ja siis net, ne, että ne joukot tappelivat kesken, siis niin Kuulema, mä, itse on, mä en ole niinku nähnyt, mutta mä olen muistan uutisista ja, ja touhusta, että se oli suht tavallista, että siellä, jossa kuparivaunu, se joka oli Venäjällä kasannut siellä kuparivaunu Tallinnassa, se ammutti ja se ampuja tuli se omistajaksi ja se pääsi se myymä Tai ammutti jopa se ja, ja myi se seuraava. Ja, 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 missä pyöri sitä rahaa isosti, sinne ne rosvot tulivat yli, yli Neuvostoliiton. Virossa oli jo kaikenlaisia neitä jenkejä ja, mitä oli Venäjältä, Kaukaasiasta. Öö, no, oliko yli... tätä siis 90-luvulla vielä? Se oli 90-luvulla, kun Tallinnassa ammut ihan katulla ja, ja pommit räjähtivät. Että... että... ei se heti miettii taas sitä, että... Niin se oli aika kova nähtyri... turbulenssi silloin. Se, mm. se, ennen kuin se rauhoittui joskus, kun valtio rupesi toimimaan. Niin, se poliisikin oli korruptoitunut alussa. Ja totta aina aikansa, että kun en, entinen tavallaan niin, ni niin, Aluksi se meni niin... pahemmaksi. Se meni kyllä niin. pahemmaksi, kuin joku olisi osannut ottaa. Sitä... sitäkin on kuullut, että Neuvostoliitoskin monet, kun Neuvostoliitto hajasi, niin alkuun saattoi köyhtyä paljon. No just, just. koska Neuvostoliitto oli semmoinen, että se, oli rankasti, se rankastettiin niitä niinku, kun ihminen ei käynyt töissä. Se ei ollut mahdollista. Ihmiselle piti tarjota töitä. Olit se mikälainen olit vaan. oli se alkoholisti tai kuka vaan, Sulle keksitti se työpaikka. Totta kai niinku, pahalle alkoholistille se lähetettiin hoito väliksi, mutta muita keinoja ei ollut. että et, niinku, ei kuka päässyt niin niinku se on, on juonut paha kunta jota. Mä en kuullut ainakin semmoista. Se oli, se oli pakko kaikille maksaa palkka. Palkka oli pieni, mutta kaikki pysyivät hengissä. siinä mielessä se sosialismi niinku toimisi, että, et ei ollut niin ketä katulla kerjämässä. Ne ilmiöt tulivat sen jälkeen, kun systeemi romahti, mutta no, se oli välttämätön, koska se, no, niin kuin, niin kuin mehet ovat puhunut, että se Neuvostoliitto ei, ei kestänyt, vaan sitä taloudellisesti. Talous oli se, mitä se hajotti Se oli epärealistista kaikki sitä Et neuvostovirossa ei ollut kerjäläisiä? Joo, ei. No. Ja sitten ne tuli vasta myöhemmin. Tulee mikä, no, Tule mieleen vielä muita muutoksia, jos vertaa se neuvostoviroa ja sitten 90-luvun Niin semmoisia katukuvaa, ne vähän kuvailit tuossa just No see... Mitä kaikkea muuta tulee vielä? Siin on siin, mikä, mikä tavalla muuttuihan mitä pystyy omalla silmällä havaita? No se katukuva oli jo harma. Mm. Ihmisten vaatteet olivat harmat, talot olivat harmoja, autot olivat joko mosset tai latat. Siis kun se rajat menivät auki, siis alkoi tulla jo niitä valomainoksia ja jossa alka vilkku joku McDonald tai jotain ja, ja semmoista, että Suomesta tuoti aluksi mun mielestä kaikki tatsunit pois, mitä Suomessa olivat, sen jälkeen tulivat Ford Serrat et, ja se, no, se tatsun oli jo niinku hyvä auto verrattuna lata tai joku mossa. Siellä oli se kassetti ja katto ja, ja vähän oli mukavampi tuoli ja se oli iso juttu. No Sierra oli jopa, jopa täysin semmoinen Luksus. luksusta. joo. ja. <laughs> jo. ja.